Olen Mairi Pyykkö. Tänään näytän teille, miten akvarellilla voi maalata syyslehtiä veden pinnalla. Ja aloitan tämän harjoituksen teepussilla. Teepussin laitan oranssin värin ja sitten tietyllä tavalla tökkimällä, vetämällä lisään semmoisia struktuureja, jotka muistuttavat jotakin semmoista, että voi kuvitella, että se on lehdet. Miksi just teepussi? Juuri sen takia, että se antaa eri värisiä tai eri sävyisiä struktuuria ja sillä on aika helppo. Ensimmäinen harjoitus meillä oli siveltimellä ja se kesti yli tunti. Sitten toinen työkalu, se on semmoinen aika, minä sanoisin, semmoisen huono maalaukselle sivelin ja minä leikkaan sen tietyllä tavalla noin, että se antaa semmoisia myös jänniä jälkiä. Taas otetaan oranssia ja tökitään. Siis on samoja paikkoja, missä on teepussilla tehty, mutta nyt tulee paljon enemmän yksityisiä kohtia. Ja no, nyt tässä vaiheessa lisätään puiden heijastuksien veteen. Muistutan, että heijastus se on aina samansuuntainen kuva esimerkiksi puista vedessä. Siis jos se olisi varjo, niin se olisi veden pinnalla vähän niin kuin vinossa. Me näkisimme sen, mutta se olisi varjo. Mutta heijastus on aina symmetrinen. Siis jos puu seisoo pystyssä, niin se heijastus on samanlainen kuin se puu, mutta se on vaan niin kuin peilikuvassa. Ja se esimaalaus näyttää aika rumalta, mutta sen kanssa vielä tehdään töitä. Lisätään värejä. Tässä pieni muistutus, että se missä minä nyt maalaan, niin se on paperilla se on alhaalla, mutta jos me mennään sitä syvyyttä käsittelemään, niin se on lähellä. Se on lähellä sitä katsojaa. Ja sen takia kaikki mikä on lähellä, niin se näyttää paljon tarkemmin. Värit ovat kirkkaampia. Sen takia se kaukainen osuus, mikä on myös lehtipinta, niin se on tasainen vielä. Mutta tässä lähellä pitäisi näyttää, että lehdet tekevät semmoisia yhdistelmiä ja niin siitä tulee se struktuuri. Tai minä tykkään sanoa, että se on lehtiteema. Mulla on tässä sekoitus musta ja sininen. Ja ne tekevät hyvän semmoisen lisäyksen oranssille, koska se sininen on vastaväri. Nyt löydetään tummia paikkoja, vaaleita paikkoja, siis esimaalauksessa.
Yksityiskohtia vielä ei tarvitse maalata, mutta se yhtenäinen semmoinen teema. Tässä nyt on vesiteema. Se musta, mikä on veden pinnalla, se on heijastus puiden lehvistöistä. Jos me vielä kerran katsotaan se kuva, mikä tulee sitten, että huomaatte sen. Jatketaan lisäämällä kaukaisen pusikon teema ja semmoisella kevyellä liikkeellä lisätään sen niin, että se ei näyttäisi, että se on kumipallo. Siis reunat pitäisi olla semmoiset herkät. Ja jos te katsotte puita, niin lehdillä on eri suunta, että siveltimellä voi näyttää, että ne roikkuvat tai ovat pystyssä tai ovat vinossa. Vähän keltaista. Ne ovat seisovien puiden lehdet. Ja ensin lisätään vaan, täytetään niitä paikkoja, mihin niitä lehtiä tulee. Täytetään semmoisella lammikoilla. Vähän nyt korostetaan varjo, koska meillä tulee sinne puita kohta, niin puiden alle on varjo. Se on tummempi. Vaakatason viivoilla me korostetaan, että se vesipinta on vaakatasossa ja kaikki lehdet ovat sen pinnalla, veden pinnalla. Jokaisen heijastuksen yläpuolella kasvaa puu. No, siinä jäi yksi ilman heijastusta, pitäisi sitten lisätä sen myöhemmin. Se olisi pitänyt olla pikkusen eri paikassa. Semmoista sattuu, kun kameran alle maalataan, niin
Jatketaan korostamaan lähisyvyystasoa ja sitä vaakatasopintaa. Siis vesi on vaakatasossa ja se on tärkeää muistaa. Lisätään enemmän oranssilehtiä. Ja tämä sivelin leikattu semmoiseksi jänneksi tupuksi, se on oikein hyvä siinä tehtävässä. Se jälki on semmoinen just sopiva vaahteralehteen. No nyt meillä on heijastukset suht koht paikalla ja vaakataso pinta on korostettu ja nyt me sienellä, tavallisella keittiösienellä, pesusienellä me pesemme niitä hohtavia paikkoja vedessä. Siellä missä on taivaan heijastus, taivas heijastuu. Vähän voi pehmentää myös kaukana oleva taso. Sieni on oikein hyvä työkalu. Ja se just on hyvä siinä pehmentämään. Voi levittääkin joskus väriä, mutta pehmentäminen, peseminen, se on oikein hyvä siinä. Ja sen jälkeen heti talouspaperilla kannattaa ottaa ylimääräiset vedet pois, että se hohto säilyy. Nyt selkeästi tässä lähellä olevassa tasossa, lehtien tasossa, on paljon visuaalista tapahtumaa. On tummempia, on vaaleampia, pehmeämpiä, terävämpiä ja niin edelleen. Mutta jos me kynällä vielä korostetaan lehtimuodon, siis lehdet veden pinnalla, ne ovat semmoisia vähän teräviä, epämääräisiä muotoja, koska ne ovat vaakatasossa ja vähän vielä upotettu ja siellä on monta kerrosta niitä lehtiä, niin siinä syntyy semmoinen oma näköinen pinta. Ja sitä pintaa tässä lähellä me yritetään nyt näyttää. Jos te teette sen vesiliukoisella kynällä, niin se on oikein hyvä, koska siinä voi puhtaalla vedellä vaan liottaa sen reunan niin, että sisältäpäin syntyy tummempi. Mutta voi tietysti lisätä vaan lehtien välin tummia paikkoja tai teemoja lisätään. Mutta nyt kynällä, tai se on tussikynä. Tussikynällä koska minä ensin yritin lyykynällä tehdä, mutta lyykynä, se oli liian kuiva se pinta, lyykynä enää ei toiminut, niin minä valitsin semmoinen 0,5 riittää tussikynä, ja se on tumma sininen, ei se haittaa, koska se on oikein hyvin sopi siihen oranssien kanssa, mutta voi olla mustakin. Siellä kaukana pitäisi olla varovainen, mutta sielläkin kannattaa
kannattaa pikkusen lisätä semmoisia pienempiä lehtiä. Ja jatketaan vielä sitä. Lehdet voi olla pyöreät tai semmoiset niin kuin kalanmuotoiset tai silmänmuotoiset tai sitten vahteramuotoiset. Niin vahteramuotoiset on enemmän kulmikkaita reunoja. Et jos huvittaa, voi tehdä 2-3 semmoista ihan lehti, ihan niin kuin lehden näköistä. Työnäytöksessä minä en halua siihen aikaa tuhlata, niin sen takia minä teen vaan, että se on niin kuin sen näköinen. Siis lehtiteema. Nyt pienellä siveltimellä ympäröin lehdet tummalla värillä. Ja samalla vielä nostelen, jos on semmoinen sopiva paikka ja haluan sinne jättää vaalean, niin voin jättää vaaleita kohtia. Sillä tavalla me erotetaan lehtiä toinen toisista niin, että se näkee, että se on tässä lähellä, että me erotetaan melkein lehdet toinen toisesta. Kauempana on se on jo vähemmän se kontrasti. Siellä kaukana sitä ei tarvitse näyttää ollenkaan. Siis tämä veden pinta mulla on jaettu 3 syvyystasoon. Se on se ensimmäinen taso, sitten toinen taso, missä on muutama lehti kynällä korostettu ja työstä niitä. Ja sitten se 3, mikä on ihan rannan lähellä, niin sinne minä en laita mitään enää viivoja. Että silmä osaa kyllä ihan hyvin ymmärtää, että sielläkin on samoja lehtiä. Ja siellä ihan kaukana, siis rannalla, se on niin kuin näette melkein tasainen. Mutta jos myöhemmin minä vielä työstän sitä kiinni ja pikkusen sinne lisään semmoisia kontrasteja, mutta ei mustalla, tumma oranssilla.
Kuivuessaan se tumma, mikä oli musta ihan, niin se vallenee, mutta jos me laitetaan toisen kerroksen, niin se tummenee. Ja tietysti puutkin kannattaa vähän tummentaa, että se pystyssuora suunta korostuu ja muutenkin ne korostuu se ihan kaukainen taso, syvyystaso. Et jos me nyt lasketaan kaikki tasot, syvyystasot, niin niitä on se ensimmäinen lehti, harja tai mikä se on, se paikka, missä on lehdet ihan lähellä, sitten vähän kauempana, se on toinen, sitten ihan kaukainen sieltä rannan, se on kolmas, sitten neljäs, se on se ranta ja puut, ne, jotka kasvavat tässä ihan rannalla. Sitten viides on se pusikko ja kaukaiset puut. Ja kuudes on taivas. Että sillä tavalla se menee. Että jos te muistatte, että jokainen syvyystaso vähän erottuu toisesta, ja se tarkoittaa, että yksityiskohtia on enemmän lähellä, vähemmän. Se vähenee sen mukaan, miten maisema muuttuu kaukaiseksi tai niin. Kiitos paljon. Toivottavasti siitä oli hyötyä ja apua.